Himmelille. Eli kaikki Sankoon joukoissa kannustamaan omia maaliin tulijoita ja kilpailussa menestyjiä sinne 18.58. Ilmainen ajoi siis EK3 erikoistuen pohjat ja jatkaa kamppailua nämä herrat. Tämän rallin voitosta käyvät Saloon nyt juuri tällä pitkällä viimeisellä. Nyt tulee pieni penkkapöksy. Siinä tuli kyllä ihan selkeä virhe vihamaiselle. Auto liukuu tuonne ulkopuolen penkkaan ja vauhti hidastuu siinä, että kyllä siinä muutama kymmenyselle sekunti meni. Ja asumaa pöllyttää penkkoja. Nyt lähtee Nikko liikkeelle. Eli kaksi autoa on aina samaan aikaan tässä EK4. Jari Kesämaa tuli piristämään kotimaista SM-sarjaa tuonne Mikkelin osakilpailuun. Ajoi siellä Skoda Fabia Super 2000 autolla. Jos en saanut autoa mieleisekseen, eroa sitten kärkipaikkaan. Ja nyt on jälleen palattu sitten tähän minuutin lähtöväliin numero 33. Rapsen on siellä palveluissa. Sen jälkeen sitten Ylämyllyn selliltä V-poveria erikoishintaa ja jos mikäli vahinkoja sattuu, niin Ylämyllyn automaalaiskeskus tarjoaa kanssa. He jäävät 3 sekuntia. Kari Vihavainen, Teemo Asumaa, Tuomas Kans, Arto Juolasti. Kaikki tasaa ajalla 4 sekuntia EK pohjista. Sitten Jari ja sitten Jaro Kinnunen SM3-luokan autolla häviää hänelle 50, eli 11 sekuntia on ero nopeimman. Nyt jo 36 sekuntia. Kärkimiehessä sitten Teemu Asumaa viitospaikalla 46 sekuntia takana. Ja kuutospaikalla Ricky Pahko 47,5 sekuntia erikoiskokeelle. Joudun varmaan nielaisemaan vähän sanoja, niin nimittäin Jukka Hiltunen on ajanut tälle EK:lle sellaisen ajan, EK:lla viidenneksi, eli sen jaisilla 5. tilalle. Häviää 4 sekuntia Juosalon pohjahajalla. Numero 38, Risto Imonen, Marko Violla. Siinä lähtee numerolla 39. Teemu Schön, Timo Liukkonen. Hyvät urat on tullut tuonne erikoiskokeen lähtöön. Siinä Mies Burgerkin matkustaa hetken aikaa raitiovuoron kuljettajana ja saa sitten pelin hallintaan oikein kunnolla. Olen todennut myöskin sen, että mikäs täällä on ajelessa hienoja hyvin järjestettyjä ralleja, niin täällähän on mukava ajalla. Hän saa peräänsä Radissonierin. Sellainen onnistuu. Ja sitten Tapio Lauronen. Numero 45. Lassi Turusen kanssa Tapio Lauronen, joka täällä Itä-Suomen alueella on ahkerasti kilpailut enimmäkseen täällä ja aina rallisprinteissä mennyt kuin viimeistä päivää. Ja kyllä se nytkin vanhempi Mitsu näyttää hienosti taittuvan tuonne minuutti 38,3 sekuntia ero Juha Saloon. Eli jonkun verran on Lauronen joutunut luokkakärille taipumaan, mutta tämä erikoiskoe on kyllä mielenkiintoinen seurata Laurosen osalta, koska nopea sähäkkä tekninen EK4 sopii varmasti tämmöiselle rallisprint-hirmulle niin kuin Tapio Lauronen. Numero 62 on tehty Jani Kurnik, Lasse Hirvijärvi ja oli jo siellä lähtöpäässä sen verran ohjelmaa, että nyt hyvin se menee, ei suurta huolta. Tulee viestellaan tästä kohti maalia. Vahvi
tämän EK4 jälkeen, eli nyt johtaa luokkaa 5,1 sekunnilla ennen Mika Heinosta. Ja Simo-Petteri Tuunanen on 8,1 sekunnin päästä Laura Tuunanen. Numero 96. Klaus Wilsman, Reino Kouta. Vähän harvinaisempi Triumph TR8. Meillä kilpa-autonen. Peli näyttää, hän ei todennut siihen mitään. Numero 99. Jukka Pippola, Kimmo Oikarainen anteeksi. Liikkola Volvo 242, heillä autona ja Pippola oli hyvässä vedossa. Mersuja numerolla 100. Oikein tuollainen hieno vanha kuupe. Ovat jo liikenteessä. Ja senioreissa mennään. Samaan aikaan kuin Eestilä tulee tällä matalalta murisevalla automaattipuukolla kohti maalia. Ja 110 numerolla varren perään, Selva Pietarinen, Petteri Soini, M3 BMW:llä. Ja Iso